Tällä videolla tarkastellaan juottamista. Juottamisen tarkoituksena on liittää komponentteja toisiinsa ja mahdollistaa näin sähkön kulkeminen. Juottamiseen tarvitset juottimen, sille jonkinlaisen telineen, juotetta. Näitä on erilaisia, eri paksusia, eri koostumuksella. Helpointa juottaminen on juotteella, jossa on jonkun verran lyijy. Tämän lisäksi tarvitset jonkinlaisen kohdepoistoimuri, tämmöisen kiinteän tai tällaisen liikuteltavan. Sen lisäksi tässä näkyvät erilaiset työkalut, kuten pihdit ja tinaimuri, tällainen komponenttien pidike, apukäsi, helpottaa työskentelyä. Juottamisen työturvallisuudesta muutama asia. Ensinnäkin tämä juottimen metalliosa on erittäin kuuma. Älä siis koske siihen tai koske sillä mihinkään. Juottamisessa syntyy juotoskäryä. Vältä juotoskäryn hengittämistä ja käytä jonkinlaista kohdepoistoimuria. Jos käytät tällaista juotetta, jossa on lyijyä, muista pestä kädet työskentelyn jälkeen. Käydään seuraavaksi läpi esimerkinomaisesti tällaisen LED-valosarjan kasaaminen. Tällainen LED-valosarja koostuu virtajohdosta, jonka toisessa päässä on USB-liitin, tällaisesta valkoisesta liittimestä, punaisesta johdosta, joka menee tänne potentiometrille, toisesta punaisesta johdosta, joka lähtee täältä potentiometrilta ja kulkee tänne piirilevylle. Täällä piirilevyn keskellä meillä on ledi ja toisella puolella pari vastusta ja sitten meillä on musta piuha, joka menee takaisin tänne. Aloitetaan valaisimen kasaaminen tästä virtajohdosta. Kuoritaan ensin tätä mustaa suojakuorta näillä kaapelin kuorintapihdeillä reilusti. Ja paljastuu 4 eri väristä johtoa. Me tarvitaan näistä punainen ja musta ja vihreän ja valkoisen voi katkaista täältä juuresta. Kuoritaan sen jälkeen noin sentin verran punaista ja mustaa johtoa ja laitetaan näihin säikeisiin tällaiset holkit. Puristetaan ne holkit tuosta metalliosasta kiinni niihin säikeisiin. Voit vielä tarkistaa, että ne on jämäkästi kiinni. Laitetaan sen jälkeen nämä holkit tähän valkoiseen ruuvattavaan liittimeen. Kiristetään ruuvit ruuvimeselle. Lähdetään etenemään tätä valaisimen punaista eli pluspuolta. Tämä on helppo muistaa sanojen alkukirjainten mukaan. Punainen plus, musta miinus. Seuraavaksi tarvitaan pätkä punaista johtoa täältä liittimeltä tänne potentiometrin kahteen vasempaan liittimeen. Muista, että tämä johdon pituus määräytyy sen sun valaisimen mukaan. Katkaistaan pätkä johtoa, kuoritaan sen päitä. Tätä toista päätä voi kuoria ihan reilusti. Pyöritetään näitä säikeitä tälleen yhteen, niin ne ei ala harottamaan. Sama juttu täällä toisessa päässä. Sitten laitetaan tää lyhyempi kuorittu pää tänne valkoiseen liittimeen. Kiristetään ruuvi. Ja niin kuin sanoin, niin tää pitempi pää laitetaan tänne potentiometrin kahteen vasemmanpuoleiseen liittimeen. Ja mun mielestä se on helpoin tehdä niin, että pyöräytetään noi säikeet näiden molempien ympäri. Seuraavaksi päästään juottamaan tämä punainen johto näihin potentiometrin liittimiin. Käytetään tässä apuna näitä apukäsiä. Laitetaan täältä juotin päälle ja siirretään tämä kohdepoistoimuri mahdollisimman lähelle sitä juotettavaa kohtaa. Ja käynnistetään se kohdepoistoimuri. Kun meidän juotin on kuuma, me voidaan aloittaa lämmittämällä näitä juotettavia komponentteja. Painamalla toi kärki tuohon komponenttiin kiinni. Juottamisessa on erityisen tärkeää, että ei lämmitetä tätä juotetta, vaan näitä juotettavia komponentteja. Sillä vältytään niin sanotulta kylmäjuotokselta, eli juotokselta, joka ei ole kestävä tai ei johda sähköä. Kun me ollaan muutaman sekunnin ajan lämmitetty noita komponentteja, me voidaan viedä tämä juote tähän komponenttiin tänne toiselle puolelle ja sen pitäisi juottimen lämmön ansiosta sulaa ja juottaa nämä komponentit yhteen.
pidetään vielä hetken aikaa kiinni niissä komponenteissa. Seuraavaksi me juotetaan tuohon potentiometrin kolmanteen, eli oikeanpuolimmaiseen liittimeen, toinen pätkä punaista johtoa. Kierretään toi kuorittu johdon pää tuohon liittimen ympärille ja juotetaan se siihen lämmittämällä näitä komponentteja ja sitten tuomalla tää juote täältä toiselta puolelta näihin komponentteihin. Juotetaan tää ledi ensin kiinni tänne piirilevyn keskelle. Ledi johtaa sähköä vaan yhteen suuntaan, joten sillä on merkitystä, miten päin tää ledi tähän piirilevylle laitetaan. Täällä ledin oikeassa alanurkassa on pieni viiste, ja sen tulee olla tällä piirilevyn miinuspuolella. Homma kannattaa mun mielestä aloittaa sillain, että juotatte ensin tähän levylle vähän juotetta. Noin. Ja sama homma tänne toiselle puolelle. Työskentelyä saattaa helpottaa tämän piirilevyn teippaaminen tähän alustaan. Asetetaan seuraavaksi se ledi siihen omalle paikalleen ja oikein päin ja pidetään siitä kiinni. Sen jälkeen lämmitetään tota juotetta, mikä siihen piirilevylle laskettiin. Ja painetaan ehkä sitä lediä vähän alaspäin niiden pihtien avulla. Näyttäisi vähän siltä, että meillä on toinen puoli tehty. Painetaan taas lediä alaspäin ja lämmitetään tätä piirilevyllä olevaa juotetta. Jotta tämä valaisin toimis, me tarvitaan tänne piirilevylle kaksi vastusta. Sininen R1 vastus ja ruskea R2 vastus. Ja ne menevät siis täällä piirilevyllä niille nimettyihin paikkoihin. Mutta laitetaan ne täältä takapuolelta, eli täältä puolelta, jossa ei ole johtimia, työnnetään noi vastusten jalat noihin nimettyihin reikiin. Sama juttu tälle R2-vastukselle. Jalka reiästä sisään, toinen jalka reiästä sisään ja käännetään näitä jalkoja, että ne pysyy paikallaan. Sitten meidän pitää kiinnittää tämä potentiometriltä tuleva punainen johto tänne piirilevyn pluspuoleen ja sitten tänne miinuspuoleen pätkä mustaa johtoa. Kuoritaan ensin näitä johtojen säitä ja pyöritellään nämä säikeet oikein tiukasti, että me saadaan mahtumaan ne läpi noista piirilevyllä olevista reiistä. Ja sitten pujotellaan nämä kuoritut johtojen päät näistä piirilevyn reiistä ja työnnetään ne täältä takapuolelta reiistä läpi. Voidaan vähän taittaa sitä päätä, että se pysyy paikallaan. Ja sama juttu tälle mustalle eli miinus johdolle. Ja tässä on taas hyvä käyttää apuna tätä apukättä. Eli lämmitetään sitä johtoa ja sitä piirilevyn johdinta tällä juottimen päällä ja sitten tuodaan se juote siihen juotettavaan kohtaan vähän niin kuin toiselta puolelta. Pidetään hetken siinä ja viedään tota johdon päätä pitkin ylös. Sitten täältä plus johto, eli punainen johto. Lämmitetään juotettavaa kohtaa. Lisätään juotetta ja viedään juotin pois johdon päätä pitkin. Sama juttu täällä. Sinne ei enää tarvinnutkaan niin paljon lämpöä, kun se oli jo lämmennyt tuossa aikaisemmassa juotoksessa. Sitten tänne. Pidetään hetke ja viedään juotin pois tota
jalkaa pitkin. Silloin siitä juotoksesta tulee nätin näköinen. Sitten vielä tämä R2-vastus. Lämmitetään ensin tuota juotettavaa kohtaa. Tuodaan juotetta. Pidetään juotin paikallaan ja viedään pois jalkaa pitkin. Lämmitys. Juote. Pidetään hetken paikallaan ja viedään pois. Seuraavaksi voidaan sivuleikkureilla katkoa nämä ylimääräiset komponenttien jalat ja johtojen päät. Tämä ihan siksi, että mitkään sellaiset komponentit, minkä ei kuulu koskea toisiinsa, niin ei osu toisiinsa. Sitten me vielä liitetään tämä musta johto tänne valkoiseen liittimeen ja laitetaan ruuvi kiinni. Täältä näyttää lopullinen tuote. Tätä potentiometria kääntämällä me saadaan säädettyä ledi. Juotoksen voi vielä purkaa lämmittämällä sitä juotettua kohtaa ja vetämällä niitä komponentteja erilleen. Pieleen menneen juotoksen voi korjata myös tällaisen tinaimurin avulla. Tämä toimii niin, että me lämmitetään ensin tätä kohtaa, mikä me halutaan purkaa, esimerkiksi tuo tuolta. Viritetään tämä tinaimuri painamalla peukalolla tuosta alas. Viedään tämä tinaimurin kärki tänne juotoksen juureen ja painetaan tuosta napista. Ja sen pitäisi imasta sisäänsä sitä tinaa siitä juotoksesta.